Onkos täällä kilttejä lapsia? Morjesta vaan, morjesta. Tervetuloa joulukalenterin, Videospacein joulukalenterin luukkuun numero 19. 5 yötä jouluun on. Fiilis on aivan verraton, jos niin voi sanoa. Tänään hei, hieman erilaista asiaa. Puhutaan TV-sarjasta, mutta sitä ennen puhutaan eräästä kirjasta, josta tämä TV-sarja on tehty. Tämä on tämmönen kirja kuin Tripodien aika. Moni varmaan tietää, varsinkin 80-luvun kersa varmaan tietää tämän kirjan. Tämä on kirjoittanut semmonen äijä kuin John Christopher. Joo! Ja sitten tässä on näitä on kolme eri kirjaa, mutta tässä on tää laitos, missä on nämä yhdessä paketissa. Kolme eri kirjaa, se oli se viimeinen tukikohta, Lyijykaupunkiin ja Tulinen pyörre. Nämä kaikki kolme löytyy tästä kirjasta sitten. Ja tää on tämmönen science fiction, nuorille suunnattu science fiction seikkailukirja. Tässä on tämmönen pari jätkää, joka asuu tässä pienessä englantilaisessa kylässä ja kaikki on todella idyllistä. Ollaan vähän niinku keskiajalla. Mutta valtaa pitävät tämmöiset tripodit, valtavat metalliset monsterit, metalliset robotit, jotka sitten vaeltavat ympäri maita ja mantuja. Ja heillä on tämmöinen tapa sitten, että kun jätkä tai tyttö tulee sitten teini-ikään, 16-vuotias vai 14-vuotias, niin heidät kutsutaan tänne alukseen tai tänne tripodin sisään, niin kuin tässä kuvassa on hienosti kuvitettu. Ja siellä sitten päähän juntataan semmoinen laite. Sitä sanotaan tässä suomen kielessä kirjassa, sanotaan kapiksi. Ja tämä kappi niin kuin sitten niin kuin estää niin kuin kaiken kriittisen ajattelun auktoriteetteja ja ennen kaikkea näitä tripodeja kohtaa. Kyllä, eli tämä on tämmöinen mind control homma ja nämä tripodiot on saapunut avaruudesta ja 100 vuotta sitten he valtasivat maapalloa ja nyt sitten asuttavat maapalloa. Ja sitten tässä on tämä jätkä Will ja sen kaveri Henry, jotka sitten niitä jännittää tämä kapitusrituaali sitten ja ovat kuulleet sitten, että niin kuin ilmankin voi elää, ja he päättävät sitten karata kotoa juuri ennen kuin juntataan tätä masinaa päähän sitten. Ja sitten he joutuvat sitten erilaisiin seikkailuihin ympäri Eurooppaa. Siellä he tapaavat sitten Guy Gaylo, semmoinen ranskalainen tyyppi, kun ne menee siis kanaalin yli. Sitten nämä oli Englannissa, ne menee kanaalin yli Ranskaan, ja siellä tapaa Guy Gaylo, joka on tässä kirjassa sitten Kuikelo lempinimellään, ihan hyvä lempinimikäännös suomeksi. Ja sitten yhdessä he matkaavat vuorille, jossa on vapaiden tukikohta, ja lopulta pääsevät sinne, muistaakseni se eka kirja loppui siihen, ja sitten tokassa kirjassa shit gets real, koska niin kun ne menee tämmöinen tripodikaupunkiin, soluttautuu sitten tämä kolmikko sitten, ja siellähän paljastuu sitten, että näin tripodien sisällä on tämmöisiä kolmijalkaisia vihreitä limanuljaska yrkkejä, ja perkele, se oli hieno se lyijykaupunki sitten. Ja kolmas osa sitten Tulinen pyöri, jossa sitten he pakenevat täältä lyijykaupungissa, mä nyt ehkä vähän spoilaan, mutta sitten vastarinta liikkeen kanssa he käyvät sitten yhdessä taisteluun sitten näitä tripodien valtaa vastaan, kyllä. Oikein viihdyttävä lastenkirja ja tää on tosi kulunut laitos, mikä mulla on. Mä kysyin meidän äitiltä, että onkohan tätä vielä tallessa. Tää on vähän niinku meidän tämmönen sukukalleus. Tää on äiti joskus lukenut sitten penskana tämän seikkailun läpi ja mä olin niinku sitä, että vittu, tää on kovinta ikinä. Ja sitten tää on ensimmäinen kirja, mä luin tän itse uudestaan, siis mä luin itse sitten ja tää on varmaankin ensimmäinen kirja, mitä mä oon ikinä lukenut. Ehkä, no siis ainakin kernaasti näin pitkä kirja, mitä mä oon ikinä lukenut. Ja tästä on hyvin lämpöisiä muistoja ja mä en aio lukea tätä enää uudestaan, koska niin kun, antaa ajan kullata muistot, antaa tämän pysyä niin kun mun mielessä niin kun klassikkona, koska tämä on nuorisokirja, niin mä veikkaan, että jos mä lukisin tämän uudestaan, niin en mä välttämättä kyllä saisi tästä juuri mitään irti. Mutta ihmeessä, jos oot lukenut tämän kirjan ja oot lukenut sen hiljattain, niin kerro mulle ihmeessä kokemuksia. Onko meillä samankaltaisia kokemuksia, koska mä veikkaan, että 80-luvun kersat kyllä tietää tämän filmin, kyllä.
filmi. No, mutta tästähän hyvä aasinsilta sitten on tähän BBC:n tuottaman Tribords TV-sarjaan. Tässä on kaksi seasonia. Ja tää tuli 84 vuonna sitten BBC:ltä ja 86 ja 87 vuosina esitettiin sitten Suomen televisiossa ja holy shit. Mä vielä muistan, kun tää tuli televisiosta ja mulle tää on niin kuin ehkä Ritari S:n ja MacGyveri ja V, eli Visitors, Alien hyökkääsarjan, niiden ohella ehkäpä tärkeimpiä lapsuuden televisiosarjoja, mitä nyt yhtäkkiä muistan kyllä. Tää oli hieno, siis niin kuin, mä kattelin uudestaan ja onhan tän vähän sillain, tiedätkö, huomata lastenseikkailuja, nää tripodit on kyllä vähän ehkä, no, tällään CGI, CGI:hin tottuneen nykykatsojen silmästä ne tripodit on vähän ehkä efekteitään aikaansa jääneet jälkeen, mutta tavallaan hienoja ne on kuitenkin. Siis ne oli tehty niinku jollain efektilaitteella, millä tehtiin säätiedotuksia BBC:llä ja tämmösiä laitteita. Mä muistan, mä oon kattonut nimeltään Extra, että ne selitti siinä. Kuulemma tämmösiä laitteita Briteissä oli vaan kaksi ja sitten ne meni, että hei, voidaan me lainata tätä, me käytetään, tai sitten me tullaan öisin tekemään näitä efektejä. Siis ne tyypit, mitkä olivat, että okei, vittu, mitä vittua te sillä meinaatte tehdä? Sitten, no, robotteja. No, okei, ei nyt varmaan sanonut tuolla, että mitähän vittua te meinaatte tehdä, mutta mä nyt kerroin tämmöisen jutun, koska se teki tästä tarinasta paljon mielenkiintoisen. Anyway, siis nämä on tehty green screenia vasten, nämä tämmöiset, ne on tosi pienikokoisia ne robotit, ja ne varmaan niin jollain tikuilla liikotti, ja sitten poisti tämän, niin kuin, overexposed niin kuin tämän videomateriaalin päällä sitten niin kuin todella hienoa tekniikka siihen aikaan ja kyllä tämä oli siis niin kuin, ja jotenkin näissä on vieläkin tämmöistä niin kuin tiettyä uhkaavuutta ja pelottavuutta vähän samaan tapaan kuin Arnold Schwarzenegger 84 vuoden Terminaattorissa, kun se on sellainen tulee stop motionilla, että eihän se nyt pärjää se tekniikka niin kuin sellainen, tiedätkö, niin kuin viimeisen päälle nykyaikaisiin tietokonegrafiikkoihin verrattuna, mutta niin kuin kuitenkin siinä on jotain semmoista niin kuin elokuvan taikaa ja jotain tosi uhkaavaa ja sama pätee kyllä näihin sääennustusvideolaitteella tehtyihin tripodeihin. Ja tää musiikki, siis niinku tässä, jos mä muistan, mä pistän tähän linkkiin tää TV-sarjan alkutunnari, niin se on synkkä, holy shit. Niinku tällä nuorisosarjaksi se on pirun synkkä tunnari ja I like it, niinku siis. Vittu, siitä tulee heti semmonen fiilis, että nyt on kova. Joo, tässä niinku sanottu, tässä on kaksi tuotantokautta ja sitten montakos jaksoa tässä? Niin, ekassa tuotantokaudessa on 7 jaksoa ja tokassa on 8 jaksoa. Ja sitten, mähän sanoin, että näitä oli 3 kirjaa ja näitä pitää olla 3 TV-sarjaa ja ne on tehty yksi yhteen näiden niin kuin kirjojen pohdalta. Ja mitäs nyt tapahtukaan sitten? BBC sanoi, että on sitten järkevämpää tehdä tämmöisiä tyhjänpäiväisiä kisaluohjelmia. Ne saa enemmän katsojia ja ne on halvempia tuottaa kuin tämmöiset science fiction-sarjat. Joten season 3 jäi tekemättä, vaikka ne oli kaikki suunnitelmat valmiina. Ne oli niinku siis about niinku menossa seuraavan viikolla kuvaan sitten. Niin BBC sanoi, että ei me tehdä. Että tehdään tämmönen nuorison tämmönen visailuohjelma, joten fuck you niinku. Kiitti vitusti, koska tarina jää erittäin pahasti kesken. Mutta tässä DVD-boksissa, missä on nää, tosiaan nää... Oho! Oi vitsi! Noniin, mä sekoilen, mutta... kuuluu asia. Niin, siis juu, näin mun piti pistää tähän. Että niin, tässä on 4 DVD:llä nää kaikki, ja sitten on extra. Ja sitten tässä on tämmönen läpyskä, missä niinku kerrotaan lyhennelmä siitä, mitä tässä kolmosseasonissa piti tapahtua. Ja kerrotaan siitä, mitä kolmoskirjassa piti tapahtua. Että tää on, no, laiha lohtu, mutta parempi kuin ei mitään kaiketi. Mutta kyllä, siis jos sä oot ikinä lukenut Tripodien aikakirjan, mutta et on nähnyt tätä sarjaa, niin suosittelen. Mutta jos sä oot nähnyt tämän sarjan ja yleensä aihe kiinnostaa, niin varmaankin tää kirja kannattaa lukea. Ja varsinkin jos nyt et ole liian vakavamielinen tyyppi, että nuorisokirjat saattaa kiinnostaa. Tässä vähän tämmöistä, täytyy sanoa, että tässä on ehkä vähän tyhjäkäyntiä tässä sarjassa ja varmaankin se peruja on tästä kirjasta. Ne on seikkailee milloin missäkin turnajaisissa ja sitten niin on vähän tämmöistä teiniromanssia siinä, että niin vähän semmoista. Olisi voinut, muutaman jakson olisi helposti voinut tiivistää kyllä tosta, mutta niin kuin, anyway, se on vitu hienosti tehty tässä.
tässä sarjassa se lyijykaupunki, vaikka nyt efektit ei ole kauhean hienoja, mutta tai siis niin kuin, ei kauhean hyvin aikaan kestä, mutta siis selvästi todella kunnianhimoisia efektejä tässä on. Ja se on ihan sikahyvin tehty tämä mestari sitten, tämä, kun tämä Will, tämä nuori poika, niin kuin menee sinne lyijykaupunkiin soluttautuu, että hänellä on päässä tämä kappi, että niin kuin, yo, I'm cool. Ja sitten nämä monsterit, ne valitsee niin kuin palvelijapojat sieltä ja sitten ne menee sinne, se on siellä sen kammiossa sitten, ja se on hyvin elävästi niin kuin mun mielestä hyvin onnistuttu tässä sarjassa tekee, miten se on tässä kirjassa tehty. Niin kuin, se oli mielestäni juuri sillain, miten minä sen kuvittelinkin, kyllä. Hieno teos tässä, näköjään siellä joku Ville on sutannutkin tänne kylkeen, hyi, mikä nuorisohuligaani. Ja mun velipoikakin, sillekin on luettu tää pienenä sitten tää kirja. Onneksi Pikkuville ei piirrellyt mitään tyhmiä kikkeleitä ja sen semmosia. Kai, en mä jokaista sivua tarkastanut, voi siellä olla semmosia. Oi. No niin, mutta hei, semmoista on Tripodien aika. You should check it out, baby, check it out. Jep, no niin, siinä tämänkertainen jakso. Huomenna sitten on sunnuntai ja on vähän pidempi jakso sitten, että tulehan kanavalle sitten ja liity kanavan jäseneksi. Uusi jäsen on tullut Dirty Bastards, siellä lukee alhaalla Dirty Bastards. Eli hän on liittynyt 18 muun henkilön kanssa Videospace-kanavan tukijäseneksi. Elikkä siellä näkee sitten lisäsisältöä, lisävideoita ja pääsee Discord-serverille ja näin pois päin. Siellä on 3 erilaista tasoa, ne kannattaa tsekata, joten hei, tsekkaappa vaan. Ja hei, jos et ole tilannut kanavaa, niin se kannattaa tilata, koska tilaukset auttaa meikäläistä, ja kun 3000 tilausta tälle kanavalle tulee täyteen, niin silloinhan alkaa Star Wars -viikko. Niin, eli kannattaa tilata, jos ei ole vielä tilattu sitten. Joo. Ja paina tykkää, jos tykkäät Tripodien ajasta, jos tykkäät mun typerästä lätsästä, ja jos tykkäät yleensäkin joulukalenterista ja videosteista. Alright, yeah. Over and out. Bye bye. You never know if it's a bizarre hit.